Eli moikka moi! Moikka moi! Vähän myöhässä tuli, mutta ei se mitään. Mut siis me näytetään teille tällainen. Varmaan ne, ketkä on kattonut meidän aikaisemman niin just tulleen videon, niin varmaan meidän tiedätte. Viimeisimmän videon. Niin. Varmaan tiedätte, että mitä me nyt tehdään. Niin. Eli, ja muutenkin varmaan nimestä päätän. Eli yritän elää terveellisesti. Just näin. Ja sitten seuraava video, niin kuin mikä tulee Exploitation with Reality, on varmaan, että päästään kouluun. Niin, kouluunkaan. Joo. Ja siis tätä mä uskon, että tulee olemaan kiva kuvata. Meillä on sellainen pussillinen, me käytiin ostamassa karkkeja, varmaan muistatte. Niin tässä meillä on jos ne. joku ei kattonut, niin kattokaa ihmeessä myös se meidän ilta. Sitä oli niin kiva kuvata, koska me käytiin niinku siinä kadulla ja kaikki tuijotti kaikki ihmiset. Sitten myyjä tuli suoraan meitä päin. Ja puhuttiin vieraalla kielellä ja kuvattiin niiden kauppaa. Sitten tuli meitä päin tälleen. Tosi sellaisella tappavalla ilmeellä. Mutta siis joo, eli onko sun mitään sanottavaa? Ei. Onko sulla? Ei. Eli hei hei. Eli siis mennään videoon. Hei, nyt mä tiedän mitä tarkoittaa mennään videoon. Nyt mennään suoraan siihen videoon. Lea, mennäänkö lenkille? Joo, tietenkin mielelläni. Lea, mennäänkö lenkille? Nyt on niin hyvä sää. Onko sä tosissas? Onko sä käynyt lääkärillä? Sillä on jotain päässä vikaa. Mitä mun naamassa? Mulla on joku ihottuma. Karkkilakko! Joo, viikon karkkilakko. Se varmaan auttaa. Mitäköhän mun naamassa on? Ihottuma. Karkkilakko! Viikon karkkilakko! Ei varmaan karkit mitenkään sitä haita. Lea, katsotaanko joku elokuva? Tänään tulee Titanic. Ei. Mennään ottaa äitiä puutarhassa mieluummin. Joo. Jee! Katsotaanko joku elokuva? Tänään tulee Titanic. No mä katon vaan, jos on paljon mässyä. Mulla on pussillina. Mäkin kävin ostaa. Mennään. Moi Lea, mitä sä otit välipalaksi? Mä otin tällaisen välipalakaksi ja mandariinia. Mitä sulla oli? Mulla oli tällainen keksi. Samanlainen kuin niin, mulla. samanlainen kuin sulla. Ja sitten tällainen pillimehu. Tää on ihan sairaan hyvä. Moi Lea, mitä sä otit mukaan? Ei välipalaksi. Joo. No niin kuin aina. Snickersia, geissaa ja chupa chupsia. Saaks mä yhden? No et! Entä mitä sä otit? No. Kaikkea. Mutta muuta mä voin syödä. Eli nyt lapsukaiset, meillä on biologian tunti. Mitäs te söitte aamupalaksi? No, vastaa Julia. Mä söin tänään voileipää ja sit mä join sellaista appelsiinimehua. Okei. No niin, nyt meillä on biologian tunti. Mitäs te lapsukaiset söitte aamupalaksi? Julia, viittisitkö vastata meille? No, ihan tavallinen aamupala. Ja mitä se tarkoittaa? No, sipsiä, pari snickersiä. Entä joit? No, kokista tai jaffaa. Jaa. Pitää miettiä tänään terveellisesti. Mä otan varmaan tämmöisen. Nääkin taitaa olla aika terveellisiä. Vihanneksiakin pitää syödä. Ja sitten, ei koinkaan kassalle. Mitäköhän mä tänään ostaisin ruoaksi? Hei, karkkihylly. Otetaan tätä varmaan. Ottaisiko vielä Snickersia? Ui, kato. Otan kaiken. Voi ei. Mulla ei riitä tämän verran rahaa. Vai kukaan ei huomaa. Entä mitä sä otit? Mullakin on tällainen samanlainen välipalakeksi kuin sulla.
Ja sit mulla on vielä tomaatti. Vitsi. Mulla on tällainen keksi ja tomaatti. Mulla on jotain naamassa. Ihottuma. Karkkilakko. Ei. No niin, mennäänkö ulos? Ei. Ulkona on tylsä.